On taas semmonen päivä näistä pionihommissa, että olisi kannattanut pysyä kotona sängyssä. Lunta tulee vaakatasoon. Nyt se rupeaa jo vähän vähenemään, mutta tuulee. Ja tarvitsisi jotain pionijuttujakin vielä tehdä. Pionien koti ja Mikko, morjes. Purettiin tästä semmosia kausihuoneita pois ja tehtiin lisää näytemaita. Mut tulkaas vähän lähemmäs kattoo. Ei tää kyllä pitkään viitti olla. Mut me on tehty tähän tämmönen, kutsutaan niinku, onko tää nyt kermaleivos tai täytekakku, mut siinä on tommonen betonirengas, se on täytetty mullalla. Siitä olikin joku videonpätkä jossain. Siellä kasvaa yksi puuvartinen pioni keskellä. Rinkulla on vedetty tähän ympärille, en nyt muista, joku valkoinen se oli. Mut tässä on nyt sitten, me ei normaalisti suojata pioneja mitenkään, mutta täällä on puuvartinen pioni viime syksynä istutettu. Niin siihen mä oon laittanut nyt sitten kovinta myrskyä, tuulen kuivattavaa vaikutusta vastaan, että kun sillä raasulla vielä ei ole semmoista hiusjuuristoa tuolla syvällä maassa, niin maanpäälliset helposti tämmöisellä kelillä ne kuivaa. Et hänet on siinä suojattu, se on semmoinen puuvartinen pioni, talven törröttäjä. Täällä on ihan jonkun raudan mä laitoin sinne, ettei se niinku paina niitä versoja sitten, mutta siellä on 30-40 senttiä puista vartta ja hän saa olla siellä nyt suojattuna hetken aikaa. Saa nähdä, kuinka tässä selvitään. Tää on pikkasen vaikea, kun tämmönen näin paakku, kun se betoni jäätyy ja tää jäätyy niinku sivuilta asti, tai sivuiltakin käsin tää koko touhu, niin se voi olla vähän vaikea, että siinä ei välttämättä hyvin talvehdita, mutta päätettiin koittaa. Tässä on sitten tosiaan Rokin Peonia Rokia. On siellä joku Sufrutikoosakin joukossa, mutta nämä on tässä joku, me on koitettu miettiä kuinka vanhoja nämä on, mutta rupeaa joku 15 vuotta olemaan kasassa. Ja nämä kun ne venyttää, että täällä on ollut kukkaset, niin mä olen 184, niin tässä on kukkaset 180 korkeudessa, että ei ihan 2 metriä ole nämä pionit, mutta liki rupeaa olemaan. Nämä on tämmöisiä talven törröttäjiä tässä. Eikä tämmöisiä tarvitse suojata koskaan. Varsinkin tää Rokin pioni, niin tää kestää tosi hyvin talvea. Peonia sufruticoosa oli tavallinen pensaspioni, sekin kestää, ei siinä mitään. Mutta jos tulee maaliskuussa liian aikaisin liian lämmin, niin se mokoma lähtee kasvuun liian aikaisin ja sitten se saattaa paleltua ja varsinkin kun kukkanuput paleltuu, eli se saattaa kasvaa ihan hyvin, mutta niin kuin ei tahdo kukkia, että kukat paleltuu. Kun sen sijaan tämä Peonia Roki, niin tämä on vähän syvemmässä talvilevossa. Se ei lähde liian helpolla kasvuun, jos on liian aikaisin liian lämmintä. Ja että se lähtee niin oikea-aikaisesti kasvuun ja kasvaa komeasti ja kukkii hyvin. Upeita kasveja, ei siinä mitään. Tähän tehtiin kans tämmönen iso kohopenkki, että tää rupeaa olemaan semmoista yli 0,5 metriä tossa niin kuin siitä, missä mä nyt seison. Että ihan traktori toi uutta multaa maan päälle, siellä on salaojat ja kaikki kaivettu alle. Tehty lisää pionipenkkejä. Vähän tälleen pykälissä, että tässä on 1 pykälä ja täällä on ylempänä toinen. Täällä on puuvartinen joku, en jaksa muistaa mikä puuvartinen siellä on, mutta siinä on puuvartinen pioni. Pisti siihen vähän harjaterästä ja tuommoista Vattex-mattoa ympärille blokkaamaan pahinta niin kuin tuulta pois. Kun toi pioni on just istutettu, niin sillä ei vielä ole syvää ja voimakasta juuristoa tosiaan. Se ei niin kuin saa, että jos nyt tulee toi kovat tuulet ja sitten maaliskuussa pakkaset ja noi aurinko paistaisi noihin versoihin, niin ne pruukaa kuivua liian helpolla. Sitten se on asia erikseen, kun tommonen on 2, 3, 4 vuotta siinä kasvanut ja se on kasvattanut juuret sinne syvälle maahan. Ja juuret on siellä sulassa maassa, silloin koko kaverilla on massaa paljon enemmän. Sitten rupeaa niin kuin ne varret maan päällä kestämään ilman mitään suojausta. Normaalisti me ei talvisuojata mitään, mutta tohon nyt tuli ihan huvia huumorin vuoksi laitettua. Katsotaan, jos se auttaisi. Siellä on tonne päin, kun katsoo, niin tuolla on sitten 2 kappaletta törröttää. Siellä on 2 jotain Rokin pionia, vähän pienempiä taimia. Toivon mukaan siihen kasvaa semmoiset 1,5–2 metriset pionit. Siihen menee useampi vuosi, mutta katsotaan kuin käy. Aika hyvin se humisee tosiaan tuolla ulkona. Mä en tiedä kuuleeko sitä tässä, tuleeko se siihen kameraan, mutta tuulee ja tuiskua, mutta tehdään vähän sisähommia. Mennään tänne meidän kylmävarastoon katsomaan. Meillä on täällä tosiaan tämmöinen kylmävarasto. Tää on niinku ihan tätä kasvihuonerunkoa. Sinne on puhallettu uretaania eristeeksi. Tosi hyvä eriste. Kylmäkoneet löytyy tuolla ylhäällä, lauhduttimet tai mitkä noin nyt on. Niin tää pystytään pitämään niinku kylmänä tää
tila. Tää pyritään pitää siinä nollan paikkeilla. Täällä meillä mittari näyttää, no tää näyttää nyt +1, mutta semmonen 0 olisi hyvä, toi +1 on vähän turhan paljon. Täällä on erinäköisiä pioneja. Ito, pioni, hillari. Täällä tulee jo lämmin, tässä saatan susilakin ottaa jo pois. Täällä on hillari ruvennut jo kasvamaan, mutta ei ne siitä hirveästi, niillä on tässä tilaa kasvaa. Saavat olla täällä vielä muutaman kuukauden. Täällä ruvetaan pikkuhiljaa kans tunkee kärkeä. Tässä on offikinaalis, talonpojan pioni, tarhapioni, rubrapleena. Kuolanpioni, täällä on punaista kärkeä kuolanpionissa. Hiukan ruvetaan kasvamaan. Tuolla on pari nättiä upeata silmua. Täällä rupeaa tulemaan punaista silmua. Ne on semmosia tarhapionit, talonpojan pionit, kuolanpionit aikaisia. Lähtevät aikaisin kasvuun, kukkivat aikaisemmin kuin Kiinan pionit. Pakastuvat myöskin aikaisemmin. Kiinan pionit sitten taas täällä, että ihan että ei ketään vielä näy. No yksi pieni kärki on tossa, no ihan pieni kärki näkyy, mutta pääsääntöisesti Jan van Löven, Kiinan pioni, ihan tavallisia pioneja, ei mitään. Niemsevits, puolalainen jaloste, ei ketään ei näy. Täällä riittää näitä pioneja. Täällä on sitten hybridiä, White Innocence, upeat kasvut, silmut rupeaa tunkemaan. Tuhina muuta rupeaa kuulumaan. Jaha, täällä sitä ollaan, joo. Okei. Tässä on tää meidän apupoika Piko. No, Pikohan on nallenpentu, karhunpentu, semmonen mokomakin. Se on tosi hyvä apu meillä aina keväisin, kesäisin, syksylläkin vielä. Mutta sitten kun tulee talvi, niin karhuta nukkuu talviunta. Niin totta kai Piko tänne se tekee silloin. Tää tämmönen, se on avannut Annalla hunaja purki ja se on vähän pipparia vetänyt ja sitten on tullut taas uni. Se on vähän semmoinen levoton sielu, se pyörii täällä kylmävarastossa, että kuukauden päästä on tehnyt uuden pesän jonnekin muualle. Annetaan Pikon jäädä nukkuu tänne. Me tarvitaan Pikoa hyvissä voimin sit kun tulee toi messukausi, että joskus tuossa huhtikuussa ruvetaan kiertämään noita messuja. Turku, Tampere, Helsinki, mitä niitä nyt onkaan. Mutta täällä täytyy silloin tällöin käydä kattelee, mikä täällä on tilanne. Ei voi ihan jättää oman onnensa nojaa näitä pioneja. Purkki, pioni purkissa, on se sitten iso tai pieni se purkki, niin tarvitsisi tosiaan olla riittävän kylmä, että 0 astetta olisi sopiva. Saa olla vaikka aste 2 pakkasella. Ihmiset kysyy kauheasti, että kun he haluaisivat kasvattaa pioneja purkissa, että he veisivät sitten sen purkin, että he pistää isoon purkkia ja he vie sitten sen purkin kellariin. Niin sitten mä kysyin, että no millainen lämpötila siellä kellarissa on, niin ne sanoo, että siellä on sellainen normaali 5, 6, 7 astetta plussaa, ja jos on semmoinen kellari, missä on 7 astetta tai 5 astetta plussaa, niin ne pionit, ne mokomat kasvaa siellä sitten jo tammikuussa. Tässä on sitten rokin pioni, upeat silmut rupeaa olemaan täälläkin, näkyy ruvetaan turpoamaan. Niin jos on kellarissa, missä on 5 astetta plussaa, niin siellä ne kasvaa tammikuussa ja maaliskuussa ne rupeaa huhtikuussa pukkaan kukkaa. Sitten ne on liian pitkässä kasvussa, se tarvitsisi saada ulos ja ulos ei voi vielä viedä ja sitten kukki liian aikaisin ja sitten on loppukesän vaan, ne on niin kuin viherkasveina, ei ole kukkaa ja lakastuvat aikaisin. Ei ole helppo yhdistelmä. Jos olisi joku kylmävarasto tosiaan, missä olisi niin kuin nollan paikkeilla, niin sitten voi pitää pioneja purkissa. Kyllä sitä tehdään, kyllä jotkut tekee, kyllä se onnistuu, mutta ei ole helppoa. Tämmöinen kierros täällä tänään.